No niin, moro. Tuleva lämmin päivä tänne. Aurinko paistaa. Onneksi tällä saa tällä metsän siimeksessä nyt työskennellä. Ihan ollaan kyllä nyt niin omakotitalon takapihalla, mutta tästä alkaa ihan, ei ole kuin reilu 5 metriä, niin alkaa ihan umpimettä sitten tuon pihalta. Joo, sitä ensimmäisen männyn jo kaatoin ja pienentelin tuosta. Vielä olisi 4 puuta jäljellä. Klapimittaan sahataan tuosta. On tämmönen vähän jännä kohe tässä, kun tässä on, no tästä ei nyt näytä varmaan ehkä niin tihiältä, mutta on aika tihiä tämä mettä tällä takana. Nämä männyt tästä, mitä lähtee 3 kappaletta, niin nämä nyt on onneksi sillä, että nämä nyt varmaan aika nätisti tuosta lähtee menemään. Pikkusen pitää tehdä tilaa, mutta kun tämä on taas sitten toisen maanomistajan maata tämä metiikka tässä, niin ei tänne kovin hirveästi passaisi tehdä vahinkoja, niin pitää yrittää tehdä sillä nätisti tämä homma. Niin, tuolla on sitten noita pari tuommoista kuusta ja täällä on melko tihiä tämä. Vähän on hakattelussa, että mihin rakkoon näitä rupeaa, niin nuo on semmosia vähän jänniä, että ne ei jää sitten konkeloon eikä roikkumaan tuonne. Minäpä näytän kohta sitten, kunhan minä rupean nuo kuuset tuosta kaatamaan. Se on tosiaan tuossa ja tuolla on kuuset, jotka lähtee pois, niin ja näytetään, miten minä se ajattelin varmistaa, että ne ei jää tuonne roikkumaan latvasta sitten kiinni tuonne ylös. Mutta joo, jatketaanpa hommia. Tuosta seuraavan puun kaatoa sitten. Ja lämmintä tulee olemaan. Nyt on kikivirtaa jo nyt. Niin saapa nähdä, miten se tuossa sitten päivän päällä. Onhan tämä jo tietenkin aamupäivä pitkällä, jolloin on yli 10 kello. Niin. Jees. Joo, tämä puu onneksi on vähän niinku tuonne lähellä oikeaan suuntaan. Tässä on tuossa takana on tuolla tommonen aika lähellä tuo kuusi. Se vähän jännittää, että jääkö tarttuuko tuohon kiinni vai lähtisikö se menee sitten vierestä sievästi. Se voisi mennä vierestä, siellä ei kyllä ole hirveästi tässä vännyssä oksia tuolla ylhäällä tarttumassa siihen kuuseen. Ja katsotaan. Jos tämä nyt lähtisi vielä tästä niinku ilman lisäapuja.
Käymäpä katsomassa. Joo, eli tässähän nyt kävi vähän niin kuin minä ounastelinkin, että se nyt tuosta tuo kuusi, mikä oli siinä vieressä, se sen verran kääntää tuota. Kaitoa männy, että se jäi tänne jäi metsässä kasvaneen koivun päälle vähän tuohon nojolle. Tää ei oo mikään ongelma. Aletaan tuolta tyvipäästä katkomaan ja karsitaan ja sitten se tipahtaa sitä pikkuhiljaa alas. Ei oo ongelma tuon vertainen konkelo. Niin se sopivasti tipahtelee tuo runko tuohon alas. Mutta joo, se sen verran veti tämä oikean puolen puusto, kun se tarttuu nuo pitkät oksat kiinni tuohon, niin veti tätä runkua tänne oikealle päin. Vähän niin kuin ennakkoon ajattelinkin. Tulee käymään, mutta hyvin tuo tuli tuolta alas, ei mitään hätää. Ei muuta kuin laittaa saha käyntiin ja ruvetaan rallattelemaan pölökyykset tuo puu. Kolmas puu lähti sitten. Tämä onkin jännä. Tai no, ei nyt periaatteessa mitenkään erikoinen, mutta tässä reunapuuna kasvanut, niin kaikki oksa ja kaikki paino. Ja se on vielä vähän runkokin on tänne taloa kohti kallellaan, niin teki jo tuossa vähän valmisteluja sen suhteen, että otin taljalla kiinni tämän puun täältä jo vähän matkan päästä. Tässä mulla on aika kevyt tämä taljasysteemi, että mulla on niinku tämmönen vaijeritalja. Onko tuossa 1,5 tonnin veto? Ihan ollut riittävä kyllä meikäläisen tarpeisiin näille puille. Ja minä vähän ajattelen sillä lailla, että kun tekee pikkusen kevyemmillä vehkeillä, niin sitä ehkä vähän tarkemmin sitten tulee ajateltua asioita ja sitä kaatua tarkemmin mietittyä, että kun ei sitä pysty ihan niinku 100% vain niinku voimalla ja isolla vehkeillä vetämään, vaan pitää pikkusen ajatella ja pohtia, että miten tämä kannattaa tehdä. Tekeekö se minusta sitten paremman kaatajan? Ehkä. Tulee muutenkin ajateltua vähän tarkemmin näitä työmaita, että miten näitä pitäisi hoidella. En tiedä, tämä oli tämmönen vitsi. Taljassa mulla on semmonen 3 metrin veto, tai 3 metrin tuo vaijeri tuossa, niin se riittää ihan hyvin, kun meidän ei tarvitse saada, kun tuo männyn painopiste tuon kannolla, tulevan tuon pitopuun ylitteessä saada tuo painopiste vaan siirtymään tuosta männystä. Riittää aivan hyvin, ja sitten kun näin vejetään allalta, niin me ei tarvitse siltikään sitä vetopittuutta niin hirviästi, kun se tavallaan niin kuin lisää latvan siirtymistä, mitä allempaa sitä saada vejettyä. Mutta tuolta korkeudelta se voima on kuitenkin sitten vielä niin kuin hallittavissa oleva. Toki mä pistän tunkin tonne alas tyveleen vielä kaveriksi. Mutta näin se pitäisi sitä mennä. Jos mä olisin nostanut ylemmäs tuon köyden, minähän olisin sen saanut, mulla on aika pitkä varsi. Mä olisin saanut sen tuonne melko ylös, kun tuohon alimpiin oksiinkin asti. 8 metrin korkeuteen olisi saanut helposti tuon köyden kiinni. Mutta se sitten tarvitsisi enemmän. Se pienentää sitä voiman tarvetta, kun vetomomentti lisääntyy sinne. Mutta sitten taas se tarvitsisi enemmän vetopittuutta, että se tulisi sieltä ylitse. Niin. Ja tämä nyt riittää tässä. Meillä ei ole hirveän korkea puu, tuo semmonen 15, olisiko tuo korkea. Tuo on vähän reilu. Vähän alle 20 puu kuitenkin. Mutta joo, ruvetaan kattelemaan ja sahailemaan ja värkkäilemään tuo puunuriin tuosta. Ja sehän piti vielä sanoa, että hyvä puoli tässä taljahommassa on se, taljaveolla kun tekee, että me voin jättää tuonne paksumman pitopuun tuonne tyveelle.
niin se on sitten taas niin kuin varmempi. Nyt kun on vähän sivutuulta, niin se ei sitten lähde karkaamaan sivullekaan niin herkästi. Pystyy sillä pitopuulla pikkusen pelaamaan sen paksuudella sitä kaadon varmistusta. Se lähtee varmasti tulemaan oikeaan suuntaan. Joo, ei muuta kuin sahaamaan. Ei, perhana viekö sattuu pieni työtapaturma tässä. Ei sinänsä niinku mitään katastrofia vielä, mutta karkasi vähän tuo sahaus tosta kun pistin, niin tuohon vähän kapiaksi karkasi tuo pitopuu. Elikkä jos olisi hankalampi takakalteva tai muuten hankalampi puu, niin pitäisi olla ehdottomasti paksumpi pitopuu. Nyt tuossa kyllä pysyy, meillä on tuulesuuntakin vielä puolellaan. Mutta joo, mulla on tässä nyt kaajussa 2 varmistusta vielä täällä. Elikkä mulla on täällä kiila on tuolla kaatosahausraossa. Sitten mulla on tuo kaadosuuntaa ja pusseri tuossa pitämässä tuossa. Ja nyt mä lähden tonne vetämään tuolla taljalla ton nurin. Koska jos mä tästä rupean tällä pusserilla yrittämään, niin aika paljon tarvii voimaa, että kiilaa pitäisi lyödä välissä, niin mä vedän tuolla taljalla tonne. Päästään paljon helpommalle. Jep, sieltäpä se tuli. Tuli ihan nätisti. Ainoa vain tässä nyt, mikä oli tosiaan tuo pikku lapsus saattu tuossa kaatosahauksessa, on se, että tuo pitopuu meni mulla pikkusen ohueksi. Vähän se meni ohueksi tuo pitopuu. Että jos olisi ollut paksumpi pitopuu, niin se olisi pitänyt tuon kaatosuunnan paremmin. Oli vähän kääntynyt tonne sivuun. Ei mitään millä olisi ollut niinku merkitystä. Mutta se olisi mennyt paremmin pitänyt tuon kaatosuunnan, jos olisi tuo pitopuu ollut paksumpi. Nyt se vähän sen pääsi etukäteen, tai vähän liian aikaisin pääsi lähtemään niinku se kaatuminen tonne. Ei ehkä lähtenyt siitä, ei tarpeeksi kauan pysynyt tuossa niinku pitopuussa kiinni tuo puu, että se olisi sitten lähtenyt tuonne oikeaan suuntaan. Eli lähti painopisteen mukana, sivupainoa on sille sen verran, että se lähti sitten oksapainoa, että se lähti painopisteen mukana tuonne vähän sivulle. Mutta normal katastrof. Normal katastrof, ei mitään hätää. No niin, ei muuta kuin tämä sitten vaan pölököksi. No niin. Se alkaa olla jo valmistelut tehtynä sitten 4. puulle. Tuolta vedetään tuo korkea laita 16 pois. Joo, tässäkin on vähän tämmönen, että kun tuosta ei kovin hirveästi kestäisi ottaa muuta puustoa pois. Tuossa on tuo pienempi kuusi on vähän siinä haittona. Epäilen, että ei lähde tuon ohitte spontaanisti tulemaan tuolta
Niin laiton taljan. Talja on tässä taas samalla tavalla kuin äskettä, niin aika läheltä mulla on tämä veto täällä. Ja talja on siinä ja tähän väliin pitäisi se sitten sieltä saada tulemaan. Tässä nyt on aika varma on siitä, että se tulee tuonne ylös latvukseen jäämään kiinni tuo. Jollakin tavalla kuitenkin jää varmasti kiinni, mutta siksi on hyvä, että mulla on tuo naru tuolla puussa köysi. Pystyn tuolla taljalla sen sitten vetelemään, narulla köydellä vetelemään se sieltä alas, jos se sinne puuhun jää. Mutta tämmönen. Tässäkin on sama homma tässä kuusessa, että siellä on oksapaino just tuolla talon puolella ja sitten tuo on niin pitkäksikin kasvanut. Tuo varmaan jo alkaa olla 25 metriä tuo melko lailla kohta tuo kuusen korkeuskin. Yli 20 metriä on ainakin. Joo. Ruvetaanpa katsomaan miten tässä äijän käy. Nyt pitää muistaa tuo pitopuu, että se jätetään nyt tarpeeksi paksuksi, että se kestää, kun tuossa on vähän sivutuulta ja on niin korkea, niin ei tulisi sitten sivusuunnassa sitä kovin hirveästi sitä karkaamista. Ja sitten vielä tämä on kuusi, niin tämä voi olla laho. Niin sekin on vielä siellä se yksi hankaluus, mikä tässä pitää yrittää ottaa huomioon. Ei ole onneksi lahua. Taas se karkasi vähän ohueksi tuo pitopuu. Mutta se nyt otetaan taljalla vetoa ja katsellaan, että miten se lähtee sieltä. Mihin se jää kiinni. Jännityksellä seuraamme, että saadaanko me konkeloa tästä aikaiseksi. Ei mennyt konkelo. Ei tullut konkelo. Hyvä. Se meni niinkö suunnittelin. Aivan meni perfektisti. Täydellisesti siinä. Hyvä. Ei muuta kuin karsitaan oksat pois ja pölkytetään runkoja. Homma jatkuu.
Viimeinen puu. Valmistelut on taas tehty. Taljat on vejelty. Mä ensin ajattelin, että mä olisin vetänyt sen tuonne väliin. Mutta eihän se tuonne lähde niinku vasten noita, kun tuollakin hirviät oksat vasten kaatua, niin eihän se ei niin riskiä taljaa ole, että se lähtisi tuonne. Tai oishan niitä varmasti, mutta ei tulla mun vehkeellä tuonne väliin saa. Ja. No talja mä vein tuonne. Köysi tulee tuosta noin. Tuolla on talja kiinni. Mutta kaatosuunta on sitten muutama aste, 10-20 astetta eri suunnassa. Sehän kestää taljalla sen tehdä. Ei tarvi olla samassa suunnassa tuon kaavon. Tai kaatosuunnan sama suunta kuin missä on tuo taljaveto. Se tarkoittaa sitä, että pitää olla paksu pito puu. Tuollakin on vähän tuommoista rytteikköä, mihin mä sen kaajan, niin siellä joutuu sitten siivoilemaan tuota. Mutta jos on oikeastaan ainut paikka, mihin voi kaataa. Oli sitten pakko ottaa yksi kuusi tuosta pois alta ylimääräinen tai semmonen, että mitä ei nyt olisi ehkä muuten tarvinnut. Mutta joo, tämmösiä joutuu välillä tekemään kompromissia. Ei aina onnistu sillä niin kuin alun perin suunnitellut. Joo. Mutta eikä tämä välttämättä onnistu tämäkään näinkään, mutta katsotaan, jos se sattuisi onnistu. Toki on taas kuusi ja siinä on lahoriski olemassa ja meillä on vielä vähän vastatuuli. Onneksi se tuulee vähän tuolta talosta päin, tuo tuuli. Että ei se nyt. Ja onhan mulla tuo naru kiinni, ettei se tuonne talloon päin karkaa. Tässä olisi toinen suunta kaata ihan tähän talon suuntaisesti tuonne. Mutta siinä särkyy sitten tuosta koivusta noita oksia, niin ei mielellään haluaisi noita särkiä, kun varmaan no koivut oli semmoisia säästettäviä puita. Niin. Joo. Katsotaan miten tässä käy. Vähän. No ei jänskätkö, ainahan se vähän jänskättää. Isoja puita rupeaa kaatamaan tuossa. Kun ei se älyttömästi ei passaisi mennä pieleenkään, niin semmoisia varoja ei hirveästi ole. Joo, mutta ei se kun alkaa tekemään, niin siitäpä se selviää, että miten se onnistuu. Elikkä tuonne väliinhän sen pitäisi nyt osua. Katsotaanpa miten tässä käy. Minä lähden tuonne vettämään tuolla taljalla.
Laitapas poekkoon, kun se sinne se saa. No niin, siinäpä se alkaa savotta olla kamppeiden kerruta vaille valmis. Ihan mukavasti meni. Joku toinen olisi voinut tehdä jollakin toisella tavalla, mutta tämä oli nyt se minun tapa tehdä tämmönen savotta. Ja näillä reunaehtoilla, mitä tässä nyt niinku asiakkaan puolelta oli. Tämä onnistui tällä lailla nyt. Joo, niin kuin sanoin, niin joku toinen olisi saattanut tehdä toisella tapaa. Eikä minun mielestä ole oikeita eikä vääriä tapoja. Vääriä tapoja on tietenkin semmoiset, että kaajellaan vaan tuonne talon päälle kaikki. Niin se on väärä tapa, mutta tällä jos yritetään tehdä niinku omaisuutta ja omaisuutta säästäen ja myös sitten yritetään säästää myös muuta puustoa täällä, niin enpä tähän. Ainoa olisi, että kiipiämällä olisi voinut tehdä kaikki, mutta on nyt vähän turhan päivästä ruveta kiipiämään, kun tämän pystyy kaatamaan näinkin. Ja kalliimpaahan se olisi ollut kiipiämällä, asiakkaalle kalliimpaa ja minulla olisi mennyt enemmän aikaa. Ja tämä tällä niin kuin kokonaisuutena paras ratkaisu oli varmasti näin tehdä. Mutta joo, eipä siinä mitään. Pitää tässä kerätä kamppeet pois ja lähtiä hakkee sitten polttopuukuormaa seuraavaksi. Vien muutamalle asiakkaalle vähän säkkejä tuossa. Polttopuusäkkejä. niin, lähtiä sitä valmistelemaan tuonne. Lastaamaan kärryyn 3 säkkiä ja sitten ajella vielä tänne Ouluun takaisin. Joo, mutta eipä siinä. Katsellaanpa taas. Morjesta.